aloitetaan kierrosjoukkueen on mitä sulla on käynyt. Minkälainen ottelu on mielestäsi? Onnittelut HIK:lle voitosta. Ansaittu voitto. SJK:sta. Mulla tämän pelin jälkeen taas parempi joukko, mitä me oltiin ennen tätä peliä. Ollaan pitkä aika harjoiteltu tuossa vähän toista systeemiä tuossa mukana. Ja missä on paras paikka kokeilla, kun liikan parasta joukkueet vastaan täällä. Ja nähdään ne asiat, mitä pystytään parantamaan. Ja siinä oli paljon hyvääkin sillä lailla. Et se ainoa asia, mihin mä oon pettynyt, ja se taas kertoo tästä meidän prosessista ja kertoo tästä, mihin me mennään. Ja sitä ei tällä kaudella tapahtunut. HIK sai rangaistuspotku, jouduttiin 1-0 häviölle. Pelaajat kävi vähän kuumana rangaistuspotkusta, kaikki sen jälkeen vähän menetettiin kontrolli, menetettiin toi niin kuin henkisellä puolella. Ja niin hyvä joukko, että vastaan kuin HIK, bang, 2-0 ja peli, no en mä sano tohi, mutta paljon vaikeampi. Et se on se iso asia, mitä me opittiin tästä petistä. Futiksessa käytössä ei ollut 1-0 häviölle, mutta se, että voi enää sille rangaistuspotkulle mitään, et voi tehdä mitään asioita enää sille. Se, mitä sä teet sen seuraavan tilanteen. Me ei tehty sitä hyvin. No, nyt me tiedetään se ja me ollaan taas, niin kuin sanoin, me ollaan parempi joukko tämän jälkeen. Hyvä, että se on iso toivottavasti. Millainen teidän mielestä? Hoidettiin kyllä aika ammattimaisesti pelaajille. Iso kiitos siitä heidän suorituksistaan. Ei ole helppo tässä europelien keskellä, niin vaan keskittyä siihen hetkeen. Paljon painotettiin siihen, paljon keskittyy. Edetään nyt tätä peliä, ei mitään muuta ajatustakaan muusta. Ei olla Makedonian pelin jälkeen, Makedoniassa pelattu pelin jälkeen katsottu yhtään videokuvaa eikä puhuttu yhtään sanaa siitä pelistä, vaan kaikki energia keskitytty tähän SJK-peliin. Ja mun mielestä siinä onnistuttiin ja pelaajille siitä ammattimaisesta otteesta suuri kiitos. Se niin kun, meillä oli erittäin hyvä peli ensimmäisen puoliajan. Haettiin ehkä sitä kautta se pelin ratkaisu ja sitten se vähän pelailua oli tuo loppu ja odottelua käytännössä, että se vielä tämä pelin poikki, mutta kaikki on hyvä suoritus. Simo, viittasi tähän taktiseen muutokseen, lähditte kommentoilla parilla tähän otteluun, jolloin vähän sitten päätöksestä. Niin, se oli oikeastaan vähän niin kuin sanoin, mun mielestä hyvällä joukkueella tietyllä tavalla pitää olla vähän variaatioita, mitä pystyy pelata. Ja mä sanon, kovi paikka tulla tänne ja koittaa siitä ja tiedetään, missä pystytään parantamaan. Se, minkä takia me myös, mikä oli viime kerran, kun tultiin tänne, puolustettiin niin syvältä, ei ollut oikein niitä vastaiskupelaajia, kenellä muuten voisi pelaa. Tällä tavalla saatiin ehkä vähän parempi pallonhallinta, meillä oli kaksi kärkeä siellä, mutta niin. Homma jatkuu. Se oli oikeastaan se syy siihen, että minkä takia tehtiin näin. Hyvä ja 17-vuotias Fredrik Lassas tänään yhdessä tuloksena komea voitto ja yksi hieno läpisyöttö. Miten luen esitystä? Joo, niin kauan kuin Fredan jakso niin hyvin pelata, se oli tämmöisen kertaa ja sitten ehkä viimeiset 30 minuutin jälkeen alkoi vähän painamaan talossa ja sitten vähän vihreitä, mutta se on luonnollista, hän ei ole pelannut taas 90. Kovassa helteessä 90 minuuttia pitkä aika. Kaikki on musta ollut hyvä suoritus. Nämä on hänelle totta kai peliä, pani se vähän pankkiin. Tärkeitä minuutteja taas kyllä taas kuvaan. Otetaan toimittajan kysymyksiä. Simo, miten sinä näet rankkeita? Tuomari vihelsi rangaistuspotkassa rangaistuspotku. Siihen mä viittasin siinä mun alkupuheessa, että meidän pitää oppia käsittelemään noin ns. Vastoinkäymistä. Oli se rangaistuspotku tai ei, se oli vihelletty, me ollaan yksi olla tappiolla, mitä me tehdään sen jälkeen. Ja se ei ollut hyvä se pieni 5 minuuttia sen jälkeen. Simo, halusiko tuo Akseli Pelas näyttää sinulle vai helsinkiläiselle vai vähän niin kuin molemmille? Että hän halusi tosiaan tähän maaleja yrittää ja jaakkysymys sieltä on kerrottu, että vähän liiankin hätäisesti, että olisi haluaisi vielä mennä vähän. Etäistä, koska ainakin näytti, että oli siinä tilaa.
taktiikka. Joo. Tota niin, Akseli Pelvas on maalintekijä ja maalintekijät haluaa tehdä maaleja. Se mitä Akseli Pelvas tänään teki, mitä se halusi kaikista eniten, se halusi auttaa joukkuetta, tehdä maali, että me päästään peliin takaisin. Että ei se ollut mulle, ei se ollut Akseli Pelvakselle, ei se ollut tota niin, faneille, vaan se oli joukkuetta. Että se tekee maali, joka päästään peliin mukaan. Mikaletus on tämä Maxin kärkitaistelu vasta tauonnut hetki sitten, mutta minkälaisen lähtökohdan taustan tämä tarjoaa siihen keskiviikon tärkeän katsottavuuksiin? Erittäin hyvä. Meillä on kolme tasuria alla, missä edes peleistä me saatiin voitto. Saattaa varmasti hyvä fiilistä ja itseluottamusta taas pikkasen enemmän seuraavaan peliin. Myöskin se, että me jatkettiin toinen peli putkeen erittäin hyvää puolustamista sinne sinänsä. Mielestäni ensimmäinen maalipaikka 86 minuuttia SIK-laukaus ohi. Ja se oli hyvä saanto meiltä. Ja siinä oli meidän muutama puolustuspeli, yksi peli, ehkä Lahti-peli oli vähän semmoista rippanaista myös sen puolustamisen suhteen, varsinkin Kuopiossa, niin oli tärkeää, että saatiin toinen peli myöskin irrittäin puolustuspelamme. Ja se on totta kai tärkeää meidän. Meidän se puolustuspelaaminen joukkueena toimii terveellisesti. No Veikko, sinulle kanssa jos jatkaa tuosta eteenpäin, tässä kuitenkin mennään. Ja kyllä kenelläkään ei ole Suomessa niin hyvä mahdollisuus laittaa alun koko kannan kuin sinulle. Tämä on toisaalta myös vaikeuksia tasaisin kokea miehen, mutta siellä on mistä valinta ja mistä ottaa. Niin äsken sanoit, että katsoit yhtä peliä kerralla, mutta oletko nyt monttakaan minuuttia sitten taas niin kuin eteenpäin, että ajatellaan tätä sivuutta, niin miten paljon se on todellisesti erilainen salosko, kun on kuitenkin sitten makerelevaista, kun jokainen joukko taustajoukko on taas erilainen toisessa maailmassa. Joo, ei kyllä tässä tähän peliin, kun valitsen avauskokoonpanon, kun mietin ilman muuta tätä kokonaiskuormitusta tästä lähipelejä silmällä pitäen. Se mikä se kokoonpano tulee ensi keskiviikkona ole, niin sitten se näkee tietysti yleisö sitten. Mutta totta kai se pitää huomioida. Olen tietysti onnellisessa tilanteessa, meillä on joukkoista tällä hyvä terveystilanne ja hyviä pelaajia. Ja tänään oli aika nälkäisiä ja innokkaita pelaajia ensimmäisen puolella, jotka oli tullut ehkä vaihdossa. Ei ollut viime pelissä pelannut ja halusivat näyttää itselle ja joukkueelle, että täällä tullaan. Ja minusta oli heiltä erittäin myös syönnys. Simo, mitä etuja sinä näet kolme? Joo, tietysti siinä, että saa kaksi kärkeä ylös, plus jos sä pystyt hallitsemaan palloa, niin se on tosi vaikea saada pois, niin kuin Oiko varmaan huomasi toisella jaksolla. Että. Ja plus, sehän on jokainen systeemi, mun mielestä valmentaja miettii pelaajatyyppien mukaan, ja meillä on neljä hyvää topparia, että se on niin kuin, miten me pystytään parhaiten käyttämään. Meillä on hyvät laitapuolustajat, jotka on tosi hyökkäysvoimaisia, jotka pystyy pelaamaan niin kuin laitapelaajina. Esimerkiksi Timo Tahvana on hyvä peli tänään. Että siinä on kaikki noin, että se on vähän pelaajatyyppien mukaista, pitää vähän rakentaa sitä hommaa. Lehtosuolle, Forssell palasi tänään 90 minuuttia jotenkin maaliin. Mitä sä oot mieltä Forssellin esityksestä? Joo, mun mielestä noin hyvin. Pelasin stabiilin pelin tänään. Positiivinen esitys. Onko jättäisikin vielä sellainen, kun olettiin luvassa hänelle? Olen varmasti hyvin yllättynyt, että tässä on pelejä paljon tällä kaudella jäljellä. Toivottavasti ei tule mitään loukkaantumiseen, että semmoinen voi estää. Ja jos pysyy terveenä ja hyvässä vireessä, niin varmasti. Vanhaisen sivu, teidän kokoonpano valittaa, että teidän tulevan avioliin on perustettava. Mutta kuinka paljon on vaihdettava? Kyllä nuo vaihdot oli aika pitkälle pelisuunnitelmassa kirjoittu itselleen, että tässä meni taas pelisuunnitelma vaihtoehtoja myötä kaikki nauttia. Jos ei enempää kysyttävää, niin kiitos onnettajille ja kiitos toivottajille. Toivottavasti.